sieltä otetaan varmaan tuo pikapuusi ylös. Mä muistin sen iso. Ei vaan sinne ole tappaa. Mitenhän pitkälle mä jatkan tätä uikkaria sinne? Mitä mieltä sä oot, Reijo? No katsotaan. Minusta se sopisi kyllä. Liian vähän oli. Joo. Me ei tänään käytetä valkosta. Me täytyy tuoda lisää. Mä tuon sieltä jauheelta lisää. Mä käyn hakemaan. Mä tuon huomenna sitä tänne. Joo. Thank you.
olisikin hyvä. Niin kun tää aika monen projekti on ollut siis oikein
kerovalaisia. Kerovalaisia mukana, niin kuin nähtiin tuolla sirkusmarkkinoilla, mutta myöskin niin kuin nähdään tällä videolla, jossa pesis joukkueet ja kansantassi ryhmä on tehneet tuonne hiekkakentälle työtä. Ja monia muita vapaaehtoisia. On ollut koreografin vastaanotolla käyneitä ihmisiä ja kaikkea. Mutta ennen kaikkea tämä on hieno kokemus sitten sen takia, että tässä on syntynyt jonkinlainen apua. Yhteys niin näiden taiteilijoiden välille, siis riippumatta siitä, mitä tämä instituutio tarjoaa.